No niin, tässä on 2 tosi mielenkiintoista päivää takana. Että on nähty 4 toimittajaa, jotka on kaikki toisaalta aika erilaisia. Ja tietyllä lailla tietysti tämä kulttuuri tuo sen oman piirteensä vielä siihen koko juttuun. Se mikä on ollut tosi hienoa nähdä niin, että ei nämä asiat valtaosalle toimittajista ole mitenkään vieraita, vaan että vahvasti koetaan se, että kun eri maiden kuluttajat, erityisesti eurooppalaiset kuluttajat ja sitä kautta eurooppalainen vähittäiskauppa on lähtenyt ajamaan näitä hankkeita, niin tuolla on tehty todella paljon ja saatu paljon aikaa. Joo, tosiaan 4 yritystä on tavattu ja käyty tätä keskustelua. Me on kuultu paljon positiivisia asioita ja on ihan selvää, että tämä keskustelu ja jopa niin suomalaisen Finnwatchin tekemä raportti on vaikuttanut siihen, miten yritykset tämmöiseen niin työntekijöiden kohteluun suhtautuu. Yksi, mikä niin kuin tuli useissa keskusteluissa esille näiden 2 päivän aikana, on se, että tuolla nämä yritykset käyttää tämmöisiä brokereita, niin ihmisiä, yrityksiä, jotka hankkii tuolta Myanmarista työntekijöitä. Nämä työntekijät joutuu maksamaan näille brokereille. Ja se hinta on aika paljon suhteessa siihen, mitä palkkaan täällä saadaan. Ja tuntuu, että se asia ei ole aivan kunnossa. Ja moni täällä myönsikin sen, että niin osa näistä brokereista niin ei toimi eettisesti kestävällä tavalla. Isoja kansainvälisiä yrityksiä, kun meidän kanssa toimivat, niin ei ole pelkästään paikallista markkinoista kyse, vaan kansainvälisistä markkinoista, niin silloin he ovat tottuneet tietynlaisiin asiakkaisiin ja tietynlaisiin vaatimuksiin. Ja näkee sen, että he on ymmärtäneet, että sertifioinnit, 3. osapuolen auditoinnit on se suunta, jolla saadaan nämä asiat meille selviksi. Vastuullisuutta ei vie eteenpäin ja niitä asioita ei ratkaista pelkästään sillä, että jonkinlainen niin sertifikaatti osoitetaan. Se vaatii välillä myös aikaa ja yhteistä keskustelua ja pohdintaa, koska sillä tavalla ruvetaan miettimään se, että voidaanko omaa ajattelutapaa muuttaa.